aprillipäivä 2022, eli huhtikuun ensimmäinen päivä. Olkaa harvinaisemmalla paikalla Olkiluodossa. Haluttiin ottaa vähän kuvaa tuosta Olkiluoto 3:sta. Mitä siellä on tapahtumassa? Miten suurempaa jytinä ei kuulu? Skannata ne näitä tässä hiukan. Tuulimylly on pois. Outoja rakennelmia tuolla katolla. Todella outoja rakennelmia. Tuolla on niitä keittämöitä. Mitä ihmettä siellä? Sieltäs ne. Tuo on 3. Rakennetta. Tää on 1:n päältä. Pitäis 2:n päältä vastaamassa. Hälytystorvet on siellä. Siinä on joku autoteline. Tuossa savupipu juuressa. Hetken, onko se 2:n? Ei oo. Eikö on? Sielläkin on. Kaikennäköistä mielenkiintoista löytyy. Joku ihme keltainen kanssa tuollakin. Tuo ajaa joku uusi rakenne. Nyt keittämäitä varmaan. En ole tämmöistä aikaisemmin nähnyt. Todella outoja uusia kuvioita. Tämmöistä. Näitä kuvia näette harvoin. Arto tekee näitä. Kaikenlaista tämmöistä täällä on tutkimusta. Suljettu totta kai tämä vierailukeskus ja minusta hälytys tänne ja kaiken näköistä. Mä räpsin vähän kuvaa tässä. Joo, näin. Siinä on se valtavan kauhia imua, kun mistä ei saa kuviottaa. Tää on kielletty aluetta kaikki. Tuossa on uutta rakennelmaa, hemmetisten kaiken näköistä. Katsotaas nyt, kun ajetaan heti. Noin. 30. huhtikuuta 2022. Kolmannen maailmansodan ihan aattopäivää. Ja kattokas, kun TV on hajonnut taas 3. taas kerran.
Siellä oli, oliko se 4 kuukautta taas tuli lisäaikaa. Niin ne hakee niitä venäläisiä pommeja ja yrittävä epätoivoisesti korjata sitä. Mutta kattokasko, Kilpisjärven harpi laulaa taas. Eli nyt kuvata niin kuin Olkiluodossa päin sitä poimupilvitystä. Näette, kaikki keskitty tonne päin. Kaikki nämä poimutukset, näette. Kyllä nyt testataan harpia. Tää on jäljistä päätä, eli joo. Tää voi joku olla Tromssakin. On hurjan näköistä tää taivas. Näette, poimua on. Tässä näkee erityisen hyvin tämä koko tää. Ja tuolla sit on tietysti totta kai pilvetöntä, tuolla sit kaukempana. Se tulee niinku päällä ja poimu. Olkoon tuohon keskitty tonne taas kerran. Säätelit asiat on tietysti ihan. Käsin räjähtämässä. Näillä mennään. Ei mikään yllätys. Ihan aikaisin avustus, kun kuurekka. Hiukan yli 6. Kuvaan. Siellä paikkoja. Tämmösiä. Ne varmaan testa sitä varten, just tätä olkoaro-ongelmia. Nehän pelkää suunnattoman paljon sitä juuri, että Venäjä miehittää olkoaroja. Tulee varastamaan plutonium- ja uraanivarasto. Täällähän on noin ottaa 4 miljoonaa kiloa sitä. Paska odottamassa venäläisiä ja haluttua tavaraa. Tämmösiä. Ja kesä on niin kuin kuviohan kuuluu pari astetta ainakin pakkasta. Totta kai tää on sitä kasvihuoneilmiöä, niin kuin näette. Tuolla on tietenkin vielä lumet maassa kai täällä näin. Totta kai. Peltikatot roudassa. Itse asiassa kaikki nurmikot tuolla on vielä ihan roudassa. Härmää maassa kilti. Että se on kasvihuoneilmiö ja sodan alkutahdit on ilmoitettu. Nyt on viimeisin tieto, että 9. päivä Venäjä julistaa virallisen sodan Eurooppaa vastaan. Pistää liikekannalle paljon 3 miljoonaa ihmistä. Tulossa. No sen nyt, että ei se ole pelkästään Ukraina varten, vaan koko Euroopan miehitystä varten. Ja Suomi liittymässä NATOon Ruotsin kanssa. Näillä tiedolla 15. päivä. Toukokuuta. Pari viikon sisällä. Tämmösi. Ja mennään eteenpäin. Katos. Kyllä maailma sentään totuuttakin vielä arvostetaan. Seija kävi kääntämässä tämän ydinkiima-videonsa lähettäneet myytin kertojien kanava. Kaveri ilmoittaa tapahtuneesta tässä varsin hämmästyneen, ei tunnu oikein tajuavat, miten tämä on mahdollista, kun hän vaan tätä Venäjää. Hän teki niin kuin Putin Venäjältä käski hänen lopata ydinvoiman puolesta. Ja kas vaan. Ei amerikkalaisen näytä oikein tykkäämään tästä loputtomasta venäläiseen ydinvoiman loppauksesta. Tai ainakin näin kävi. Katsokaa. Eli tämä on tämä silakka-armeija, tämä meni kuppi nurin. Tämä on tapahtunut tässä joskus. Nyt on perjantai. Tämä on tapahtunut ilmeisesti 9. kesäkuuta tämä tilanne. Katsotaan nyt pian pätkä tästä. Kertomaan, että ilmeisesti trolliarmeijalla, silakka-armeijalla meni kuppi nurin myytin kertojen suhteen. Mä olin tuossa maanantai-aamulla, kun piti mennä tekemään Facebook-päivityksiä. Huomasin, että mun FASE-tilit, siis henkilökohtainen Facebook-tili, on jäädytetty. Ja nyt esitti sitä tarkistuspyynnön, koska olen FASE-tilillä lähinnä markkinoinut jäävuoriseminaarisettejä. Ja joo, kyllä hän on markkinoinut vahvasti nimenomaan tämä ydinvoimakiimainen osuus, mikä herätti meikäläisessäkin kyllä vahvasti
oksennusreaktioita, se oli niin törkeet ja niin rikollista toimintaa. Mutta hienoa siinä asiassa on se, että kyllä täällä maailmassa entä joku vielä joskus toikkinkin päin mene, ja siihen puututti. Kerrankin voi peukuttaa tilannetta. Ei amerikkalaiset todellakaan, siis Suomi on menossa NATOon ja Suomessa nyt lisätään tätä systeemiä, eli venäläiset supon venäjämieliset pois ja amerikkalaiset mieliset CIA-järjestelmät tilalle. Tässä on nyt mielenkiintoinen murros menossa. Ja mennään eteenpäin.